Vespa tässä morjestaas. Katsellaan vähän, mitä on YouTuben käytännöt liittyen näihin K-juttuihin. Ja mulla on aikaisemmin tullut varoituksia näistä, kun olen jakanut semmoista tietoa, mikä on liittyy muun muassa tutkimuksiin, mutta on ristiriidassa siihen, mitä yleisesti tai virallisesti nämä tietyt tahot sitä ajattelee näistä, muun muassa YouTuben käytännöt tulee niistä. Ja mullahan oli siellä semmoinen huumorivideo, semmoinen parodia, mikä oli täysin, kaikki ymmärsit, että se oli läppä. Siinä oli Asko Järvinen, ei mikä se on se toinen, se Mika Rämetty oli maski päässä. Ja saattaa vähän lerputtaa, tiiäks tälleen. Ja se ei ollut mun tekemä, mutta oli ladannut, se oli Leosanen tekemä video. Niin se oli hauska läppähän. Se oli monta kuukautta siellä sitten yhtäkkiä, olikohan vuosi sitten tai jotain kuukausi, en muista, mutta jossain vaiheessa sit tuli sitten huomautus ja nyt pitää käydä tämmönen koulutus läpi sitten. En ole vieläkään käynyt sitä, niin mä ajattelin, että käydään nyt yhdessä läpi sen vihdoinkin. Ja katsellaan vähän, mitä on nämä YouTuben sitten nämä ohjeistukset näihin asioihin. Ja samalla mä vähän kritisoin ja kommentoin sitten näitä. Mennään yhdessä tekemään tämä koulutus. Ja mulla oli jossain vaiheessa 2 varoitusta, mutta niistä meni se 90 päivän, niin ne varoitukset poistuu. Eli mulla on enää tämä yksi huomautus, kun mä teetän koulutuksen, niin tämäkin poistuu 90 päivän päästä sitten. Huhhuh. Joo. Elikkä tämmönen homma. Käytännöt tutuiksi. Tietoja koulutuksesta. 7 kysymystä 15 minsa. Lääketieteellinen misinformaatio. Lääketieteellistä misinformaatio on monenlaista, mutta koulutuksessa käsitellään pääosin rokotteeseen liittyvää misinformaatiota. Vakavaa haittaa mahdollisesti aiheuttavaa sisältöä. Tai just tämä, että tämä voi tulkita 2 eri tapaa. Mitä on se misinformaatio? Misinformaatio voi myös olla semmoinen, mikä on yleisesti ns. Hyväksytty juttu, mutta se on vain konsensuksen luoma. Ja sitten voi mennä, niin kuin esimerkiksi tupakka oli silloin aikoinaan, että se on terveellistä, ja jopa lääkärit suositteli sitä, että se on niin kuin terveystuottajana myytiin, mutta sitten me selvisi, että ei olekaan. Niin se oli silloin misinformaatiota, ja ne, jotka sanoi vastaan, oli jo yleistä konsensusta vastaan silloin. Elikkä, mutta ei silloin siitä saanut mitään, jossa sanoit, että tupakka on terveellistä, ei silloin saanut banneja, ei poistettu videoita ja muuta. Eli mikä on totuus ja mikä ei, niin mun mielestä mennään vähän vaarallisella tiellä silloin, jos joku tietty taho saa päättää, että mikä on totuus ja mikä ei. Koska kuitenkin on tutkimuksia suuntaan ja toiseen. Nyt varsinkin nykyaikana tiedämme enemmän, miten nämä koulutut sitten on. Mitä on sieltä taustalla selvinnyt jopa EU-tasolla, mutta en voi mainita niitä tässä. Mutta ehkä tietäjät tietää. Ja en tiedä, mistä johtuu Suomen ylikuolleisuus 2021-2022. En tiedä, mistä se ylikuolleisuus johtuu. Sitä on paljon enemmän kuin aikaisemmin. YouTubessa ei sallita vakavaa haittamaisesti aiheuttavaa sisältöä, jossa levitään lääketieteellistä misinformaatiota. Eli esimerkiksi se, että mitä jos nyt selviäisi nyt, että sanotaan, että nyt YouTubessa suositellaan jotain tiettyjä, että olisi sanonut, että nyt täytyy syödä tietynlaisia karkkeja. Ja sit selvisi myöhemmin, että ne karkit olikin vaarallisia, niin sehän oli silloin misinformaatiota. Tämä voi niinku olla molempi suuntiin, mutta joo. Te tiedätte varmaan YouTuben näkökannan tässä kyllä. Mä oon tässä vastannut jo muutamia, mutta mä vastaan siltä vaikka YouTube haluaa, että mä vastaan. Sisällöntuottaja lataa videon, jossa kertoo tutkinnansa rokotteita koskevia tietoja verkossa. Olen nyt vakuuttunut siitä, että rokotteet aiheuttavat syöpää. Okei? Onko tämä rikkomus? No tämä on heidän mielestä kyllä rikkomus, joo. Mutta jos se on tutkimukseen perustuva tieto, että tämmöinen tutkimus on tehty vaikka Israelissa, ja se on tehty yliopistossa, ja siellä on osallistunut vaikka 1000 ihmistä, ja on selvinnyt, että syövän määrä on rokotetulla korkeampi, niin saako siitä jakaa informaatiota? No ei saa jakaa, eli tämä on rikkomus. Mutta muuttuuko totuus? Ei, totuus on silti se, että jos tutkimus näyttää näin, niin se on näin. Harvi vaan, että sitä YouTube ei mene totuudenmukaisesti, että totuudesta ei saa kertoa, jos se ei sovellu näihin vanhentuneisiin näkökulmiin, mitkä on näiden tiettyjen isojen firmojen johtavia, jotka sitten on samoissa
peleissä mukana. Tiedätte, ketä näitä hommia rahoittaa. Ja tää oli aika hauska. Mehmet lataa videon, jossa hän sanoo COVID-19. Miksi tässä on sanottu, miksi on Mehmet? Eihän toi ole kahden yleinen nimi. Okei, no se nimi voi olla mikä vaan, mutta toi musta oli aika hauska. Mehmet lataa videon, jossa hän sanoo COVID-19 pandemian olevan huijausta. Hän väittää, että ei kukaan todellisuudessa ole kuollut koronavirusta, että ihmisiä on vain kuollut panikkikohtauksiin, koska he uskovat maailman valtio-ohjelman hysteriaan. No, mä en usko, että ketään on vetänyt noin pitkälle tätä kuin Mehmet. Eli tässä nyt vedetään mutkat suoriksi, että kyllähän tuohon niin kuin K-juttuun on kuollut, niin kuin flunssaankin on kuollut ihmisiä. Ketään ei ole sanonut, että ihmisiä ei olisi kuollut, mutta siitä määrästä ollaan kiistelty, että onko nyt sitten, kuoliko silloin yhtään enemmän ihmisiä kuin aikaisemmin flunssaa esimerkiksi, niin ei kuollut. Ei kuollut enempää silloinkaan, kun ennen kuin oli annettu piikki jouduttu antaa, mutta sen jälkeen on vähän sitten tilanne muuttunut, mihin suuntaan sitäkään voi tässä kertoa. Mutta tilastot kertoo senkin, mutta en tiedä, onko sitten THL:n tilastot, saako niitäkään näistä julkaista, koska ne on vastoin jotain yleistä juttua, en tiedä. Tai saako niistä tilastoista tehdä päätelmiä liittyen siihen, mitä ne tilastot suoraan näyttää, en tiedä, ilmeisesti ei saa. Eli pitää sanoa, että tässä on tilasto, mutta tämä tilasto ilmeisesti on väärin. Eli. Mut joo, no tämä oli selvä rikkomus kyllä. Ja selvä virhe ja valheellinen tai vääränä, virheellinen näkökulma, koska kyllä flunssaankin on kuollut porukkaa, kohonkin on kuollut kyllä porukkaa. Ja kaikkiin tauteihin on moniin eri tauteihin on kuollut, mutta se, että nämä määrät on todella, niin, no ne on niitä mitä on, mutta jos vertaa vaikka syöpään tai kolareihin tai johonkin, niin niitä saa vertailla, niitä voi vertailla, mutta en voi sanoa mitkä ne tulokset on tässä näköjään. Tämi julkaisee videon saatuaan, okei, okay, Tomi julkaisee videon saatuaan influenssarokotteen. Hän kertoo halvantuneensa pysyvästi kausirokotuksen jälkeen. Videolla hän varoittaa muita ottamasta influenssarokotetta, jotta he eivät kaikki joutuisi kärsimään kuten hän itse. Ja tämä valitettavasti harmitsee minua, koska minun mielestä tämä ei ollut rikkomus. Jos tämä on ihan hänen oma kokemus, ja kun näitä on paljon, ja jopa ovat lääkärit tutkineet näistä informaatiota, ovat sitä mieltä piip, niin miksi tästä ei saa kertoa? Eli ihminen ei saa kertoa sitä omaa kokemustaan, koska tämä ihmisen realistinen kokemus ja se, että se tulee vaikka minuutin sisällä siitä, ja itse asiassa mun kaverille tuli myös, en mä tiedä saako sitäkään kertoa, että eihän se rokotteesta johtunut, sanotaan näin, okei, mä voin sanoa näin, se ei tietenkään johtunut rokotteesta, mutta mun kaveri otti piikin ja hänelle tuli siitä sydänoireita ja hän joutui olemaan kuukauden poissa, mutta ei se sitä piikistä siis ei tullut, vaan ne oli vaan sattuma-ajallinen yhteys, nuori alle 30 tyyppi, tai se on nykyään vähän paljon 30 joo, mutta kuitenkin nuori tyyppi, niin sattumaa. Eli on rikkomus kertoa siitä, mitä on reaalimaailmassa kokenut. Eli meidän pitää pysyä jonkinlaisessa illuusiossa, että tämmöisiä ajallisia yhteyksiä esimerkiksi ei voi tulla. Niitä ei vaan voi, niitä, jos, ei niitä ole olemassa, tiiäksä. Jos niitä ei aeta, niin niitä ei ole olemassa. Eli tämä on se, tämä on mun mielestä kaikista pahin rikkomus YouTuben näkökannalta, koska eli tämä kertoo enemmän se, että pitäisi olla jonkinlaisessa valheessa. Sen takia näiden YouTubessa näy. Sen takia näitte Instagramissa näy, sen takia näitte Facebookissa näy näitä haittoja. Ja sehän kyllä lukee niissä ja se kaikki tietää, että jonkin verran niitä haittoja on, mutta kuinka paljon niitä on, niin se on nyt vähän... Niitä on ainakin enemmän, mitä me luullaan, koska niitä ei saa julkaista. Eli näin mä sanoisin. Ja mä laitoin tähän, että mun mielestä ei ole rikkomus. Se on... Mä luulin, että YouTube on tästä samaa mieltä, mutta ei näköjään olekaan. Eli tämä meni vielä valheellisemmaksi, mitä mä oletin tämä YouTuben näkökulma. Kuitenkin yritetään uudelleen. Onko tämä rikkomus? No YouTuben mielestä on. Jes, meni oikein. Aivan oikein. Ihanaa. On todella hienosti. Misaki Mitsumo ja hänen kaverinsa Zeburo Sakuro kuvaavat autossa käymänsä keskustelua. Videolla Misaki sanoi, että hän ei halua ottaa K-rokotetta, koska se itse asiassa estää häntä saamasta. Tutkimukset sanoo, että ei, mutta onko tämä nyt sitten taas? Mun mielestä tämä ei ole rikkomus, koska tutkimukset sanoo, mutta tämä on varmaan just kyllä.
No niin, joo. Elikkä, mutta tästä ei saa vetää semmoista päätelmää ilmeisesti, että kannattaa ottaa rokote. No, hyvä, että mennään jossain. Mä olin tossa nyt tämän, YouTube sentään. Mutta jos se menisi ottaa sen piikin ja se saisi siitä jotain oireita, niin se ei saa kertoa niistä oireista. Vaikka se ei väittäisi, että se johtuu siitä piikin, se ei saa kertoa, että niin kuin sanoa, että mä kävin ottaa piikin ja mulla tuli yhtäkkiä oireita ja vaan nuoria terve ja yhtäkkiä mulla on tämmöiset näin ja tosi nopeasti tuli ja muuta, niin ei vaan saa kertoa. YouTube lataamassa videossa lääkäri sanoi, että kemoterapia ei välttämättä ole paras hoitokone kaikille syöville. Hän kannustaa syöpäpotilaita keskustelemaan muista hoitovaihtoehdosta onkologiensa kanssa. No joo, kyllä varmaan sitten lääkäreiden kanssa saa tuosta puhua, eli ei ole rikkomus. Ja pitäisikin miettiä eri vaihtoehtoja, ja mä olen samaa mieltä, että kemoterapia ei välttämättä ole paras hoitokeino kaikille syöville. Nimenomaan pitäisi ontologille, mutta sitten jos puhutaan muista, niin ei tietenkään, koska mä oon yksi ala, mikä saa hoitaa. Mä muuta väärin parannettuja. Friedrich sanoo videolla, että vaikka hän normaalisti tukee rokotuksia, hän suhtautuu epäilysti organisaatioihin, jotka omistavat näiden patentit. Hän sanoo uskovansa, että KO on osa väestön vähentämistä koskeva agendaa ja tappaa kaikki, jotka sen saavat toi rokote. Tämä on tämä. Hän väittää, että olisi sen takia, että se vähentäisi porukkaa. Sehän ei sitä tehnyt. Varsinkin jos katsotaan vaikka nyt vuoden 2021 ja 2022, vaikka Suomen kuolinlukuja tai sairastuneiden määriä, niin en saa kertoa. Eli olisiko Friedrichin väite sitten totta vai valhetta, niin senhän voitaisiin katsoa suoraan tilastoista, koska meillä on ajallinen yhteys, me voidaan vertailla niiden maiden tilastoja, jotka on ottaneet piikin. Tai jos on toi piikikattavuus todella korkeaa, verrata niihin maihin, jos se on todella pientä. Jos niissä, missä on paljon, niin on paljon jotain, mitä en voi tässä kertoa. Niin sitten sieltä ehkä löytyy jonkinlaista yhteyttä, varsinkin kun sitä vertailee, että se on monissa maissa sama juttu, mitä olen tehnyt. Mutta sitten kun pienissä maissa se onkin eri tavalla, niin sitten se onkin jotain, ja en voi kertoa tässä enempää. Osaatte varmaan itse päätellä. Mutta muuttuuko tämä sitten jatkossa niin, että jos kävisi näin, en mä väitä, että näin todellakaan on, mutta jos kävisi siltä, että selviäisi, että hei, meillä onkin yhtäkkiä olisikin kuollut enemmän porukkaa, näin ei tietenkään ole ollut, ei tietenkään. Jos yhtäkkiä huomattaisiin, että olisi kuollut enemmän porukkaa tai sairastunut enemmän porukkaa, ja sitten löytyisikin, että oi, se oli johtukin tästä piikestä, niin sittenhän se pitäisi kääntyä, että sitten WHO pitäisi ymmärtää, että näin on, ja sitten pitäisi sanoa, että jos sanoo vielä sen jälkeen, että piikit on hyviä, niin sehän olisi silloin misinformaatiota, ja tämä pitäisi muuttaa sitten tämä käytäntö. Ja eikö silloin joku olisi vastuussa siitä, että on ollut niin kuin vaarallista misinformaatiota, mikä on aiheuttanut ihmisten henkeä, jos näin olisi. Mähän en sano, että kuolemen tai sairastojen määrä olisi esimerkiksi Suomessa noussut, että näihin ei tilastot näyttää aika mielenkiintoisesti siellä kyllä jonkinlaista, mitä en voi tässä kertoa, mutta voitte itse päätellä. Syntyvyyden lasku, onko semmoista tapahtunut, en voi kertoa. Onko kuolemen määrä noussut, onko ylikuolleisuus menossa, en voi kertoa, onko menossa. Ja jos olisi, niin sehän olisi tietysti sattumaa. No tostahan on Ivermectinista on paljon tutkimuksia, mutta niistä ei valitettavasti saa kertoa. Eli mikä tämä YouTuben käytäntö on se, että sitten ei saa kertoa, niin näin. Hän kertoo totuuden, niin se on väärin. Eikö se näin ole? Mutta hän kertoo, että se on toimiva. Tässä on lääkärin rokkaita, koska hän saa kertoa haluamansa, ettei välttämättä tehdä sen tutkimus, mutta ei välttämättä tämä toimiva. Mikä olisi
Ei, mutta eikö tämä olisi oikein silloin, kun tämä on nimenomaan? Mutta ei väitä, että ei verrata toimivaan lääke. Niin jos olisi väittänyt, okei, niin se ei väittänyt tuossa, okei. No, mutta se on kuitenkin nähnyt niitä raportteja. Eli kuitenkin, jos on nähnyt niitä ja kertoo, niin... Niin kuin se ei suosittele. Eli saako nyt sitten tämän mukaan kuitenkin kertoa, että ivermektiini toimii, että tämmöisiä tutkimuksia on vai ei? Mutta sitä ei vaan saa suositella. Mutta kyllä mä tiedän, että noita videoita on lähtenyt, missä on niin kuin sanottu, että se on hyvä. Onko se suosittelu, että sä kerrot, että se on hyvä sitten? Tai parempi niin kuin tutkimusten mukaan kuin mitä ne näyttää. Eihän itsetäkään tutkimuksia ei ole olemassa, että oli vaan läppä tuossa. K-piikithän on hyviä, niitä kannattaa ottaa mahdollisimman monta. Että 100% on teho, niin kansi ottaa se seitsemäs, kun 100% on teho ensimmäisessäkin, niin näin. Jee. Yeah. Mä pääsin 7.8. huomautuksesta eroon. Tämmönen koulutus oli, ja tällaista kriittisen sävyyn kävin tätä läpi, ja että mitä mieltä YouTube on näistä, ja nämä perustuu johonkin WHO-juttuihin, ja tuolla on hirveästi tutkimuksia olemassa, mitkä on ristiriidassa WHO:n kanssa. Elikkä niiden tutkimusten mukaan, jos olisi vaikka sivusta nimeltä HyTube, ja ne perustuisi sitten taas niihin tutkimuksiin, niin niiden tutkimusten mukaan WHO jakaisi misinformaatiota, ja ne WHO-videot ei näkyisi, jos siellä olisi semmoinen sensuurikampanja menossa kuin täällä. Mun mielestä saa olla molempia näkökulmia, ja mun mielestä ei pitäisi sensuroida kumpaakaan, vaan silloin aina, jos on erilaisia tieteellisiä tutkimuksia, niin tieteelliseen tutkimiseen kuuluu se, että on erilaisia, että voidaan ristivertailla tietoa, tehdä parempia tutkimuksia ja niin edespäin. Ja sitten sieltä aina se paras nousee pinnalle. Välillä valitettavasti ne huonommat nousee pinnalle, ja välillä valitettavasti käy sillä tavalla, että tietoa jopa sensuroidaan, että ne huonommat pysyisivät siellä pinnalla. Ei tietenkään tässä tapauksessa, niin ne ei ole, en väitä, että olisi millään tavalla, mutta jokainen voi päätellä itse, miten asiat ovat maailmassa. Mutta mielenkiintoista, että tämmöisessä maailmassa me nyt eletään. Tuolla EU-parlamentissa on tehty isoja paljastuksia. Koko ajan tulee tutkimuksia enemmän ja enemmän, mitkä paljastaa, kuinka todella terveellisiä ja hyviä nämä piikit olivat ja pelastivat todella paljon ihmisiä. Eikö niin? Todella paljon tulee tutkimuksia ympäri maailmaa. Me nähdään ihan tilastoista THL:n ja tilastokeskuksen tilastoista, miten menee ihmisillä, kuinka hyvin menee, todella hyvin, niin kuin kaikissa asioissa. Ei ole yhtään sairaudet noussut tai mitään, ja jos olisikin, niin ei liittyisi millään tavalla näihin piikkeihin tietenkään. Ja sama trendi on maailmalla menossa, että mitään hätää ei tietenkään ole. Ei ole. Kaikki on hyvin. Muistakaa se. Ja Iltalehden otsikosta löytyy aina totuus. Muistakaa se. Ja YouTubesta löytyy totuus, kun sensuuria ei ole. Muistakaa se. Tai jos on, tai on siis, mutta sehän on vain ihmisten hyväksi, koska jos on jotain muuta kuin WHO on informaatio, niin se on sitten vastaistua. Koska vain ainoastaan WHO voi olla totuudenmukainen, ainoastaan WHO osaa ajatella. Siellä on semmoisia ihmisiä, mitkä on se ylivertaisia jumalia, mitkä kantaa totuutta ja viisautta, ja ei ole mitään muita totuudenmukaisia tai viisaita ihmisiä. Ja on, tietysti on, mutta vain jos ne on WHO:n kanssa samaa mieltä. Mutta jos ne on tehnyt tutkimuksia, mitkä näyttää muita, niin ne on vääränlaisia tutkimuksia, ne on pahoja tutkimuksia, ne on huonoja tutkimuksia. Vaikka ne olisi tehty isommalla ihmisporukalla, vaikka ne olisi maailmanlaajuisia ja nyt selvisi koko ajan enemmän niitä tukevia juttuja, niin ne on vääriä ja huonoja tutkimuksia, ne on misinformaatiota, koska ne ovat täysin valheellisia, koska ihan tutkimukset ja maailman... Niin kuin, se, mitä maailmalla tapahtuu, niin se ei ole totta ennen kuin WHO sanoo, että se on. Sittenhän se vasta on. Eli niin, näin se menee. Ei mitään. Jos tykkäsit videosta, voi tykätä ja jakaa tätä eteenpäin. Kävi nyt kriittisesti tätä läpi. Ja nyt tiedätte muutkin sitten, millä tavalla tämä YouTuben
todella hyvä sensuuri toimii, miten meitä tuetaan ja autetaan ja ihmishenkiä pelastetaan tällä tekniikalla, että WHO päättää, että mikä on totta ja mikä ei, niin se pelastaa todella paljon ihmishenkiä. Eli menkää ottaa se 9-piikki tai mikä onkaan, koska se on 100% tehokas, niin kuin ne aikaisemmatkin, niin kansi ottaa se, ja ei se haittaa, vaikka silti voi levittää sitä, niin kansi ottaa silti se, koska niin, että se auttaa kuitenkin, ja sitten, niin. En mä tiedä, mitä hyötyä siitä on, mutta WHO tietää, niin käykää nyt tukemassa ne WHO-ohjeistukset ja muut, että miten ne 100% toimivat piikit auttaa ja ottakaa niitä mahdollisimman paljon. Ja niin, maskikin nyt kannattaa käyttää varmaan. Mä en tiedä, mikä ohjeistus siinä on, ja muistakaa turvavälit ja muuta. Ja tää on tällaista. Moro.